Mä oon Paula Ulander. Mä työskentelen Evidensian eläinsairaalassa Tammistossa. Mä toimin siellä leikkaussalihoitajana ja toimin siellä meidän tiiminvetäjänä. Pieneläinhoitajan työ pitää sisällään monenlaisia asioita. Me ollaan röntgenhoitajia, me ollaan laborantteja, me ollaan anestesiavalvojia, me ollaan kirurgin avustajia leikkauksissa, me ollaan vastaanottoapulaisia, me ollaan eläinten paijaajia, me ollaan kaikkea siltä väliltä. No, hän on Reili Ripakinttu, neiti Reili, hänellä on monta lempinimeä. Hän on tällainen todellinen rakkauslapsi. Hänen emänsä on silkkiterrierin ja Yorkshiren terrierin sekoitus ja isä on purhastutunen Jack Russelli. Ja sitten naapuruston koirat tapasivat toisensa vähän salaa ja näin syntyi Reili. Me kohdattiin sillä tavalla, että mä olin just joutunut luopumaan mun edesmenneestä koirastani ja olin tosi surullinen ja totta kai tiesin, että jossain vaiheessa pitää sitten uusi koirakaveri saada. Kun olin töissä ja Reili tuli pentutarkastukseen. Reili oli 5-viikkonen ja Reili oli vailla kotia. Ja sillä tiellä me sit ollaan. Se oli aika helppo päätös. Reili on utelias, rohkea, iloinen. Reili on myöskin aika pehmeä. Reili ei tiedä olevansa terrieri. Se on terrieri pienellä teellä, mutta kuitenkin koira isolla koolla. Siellä on pienet jalat, mutta iso sielu. Joo, meillä on siis reilikoiran lisäksi kotona kaksi gerbiiliä, Oreo ja Bumba. Ne alun perin hankittiin mun tytärpuolen lemmikeiksi, mutta niistä on kyllä hyvää vauhtia kuoriutunut koko perheen otukset. Ja en olisi ehkä uskonut, että niin pieniin otuksiin kiintyy niin paljon. Gerbiilit on aika yleinen lemmikki Suomessa. Niitä myydään monesti ihan eläinkaupoissa. Toki löytyy myös ihan kasvattajia, mitkä kasvattaa sitten gerbiilejä. Ne on hirveän helppohoitoisia lemmikkejä ja ehkä nimenomaan monesti päätyvät lapsiperheisiin, koska ne on päiväaktiivisia. Eli sitten nukutaan öisin niin kuin kaikki muutkin nukkuu ja touhutaan sitten päivässä aikaan. Ylipäänsä kesä on ihanaa aikaa, mutta kesään liittyy monesti kaikenlaisia vaaratekijöitä. Ollaan mökeillä, grillataan, grilliherkut voi olla joskus koirille ja miksei vaikka kissoille vaarallisia, kun ne päätyy eläimen suolistoon. Meillä valitettavan paljon esimerkiksi tehdään tämmöisiä virheellisiä leikkauksia, missä muun muassa maissin tähkiä poistetaan koiran tai kissan suolistosta. Ehkä toinen petollinen asia Suomen luonnossa on kyykäärmeet, niin hyvin kuin ne sinne kuuluukin, niin sitten taas lemmikin näkökulmasta ne on kovin viheliäisiä ne puremat. Ja niissä oikeastaan ainut yksiselitteinen sääntö on se, että aina hakeudutaan eläinlääkärihoitoon.